Älä klikkaa pois videosta. Tässä jaksossa on Minecraftia! Mulla on Vasabi semmonen fiilis, että mä tuun katuun tätä. Eiks tää oo vittumaista kuunnella? Mä unohdin laittaa maitoa mun muroa. Ei vittu, mä laitan sen jutun, mikä lukee chatin päälle. So says punet be uter. Täällä on ihan vitust mobee. Kato miten paljon näitä zombeja täällä on. Tapa itses. Ne tulee perus! Ne tulee perus! Mä tapan ne. Mä oon täällä. Okei, nyt se varmaan lasketti jo näytty kerraksi. Onko ne nyt saatana siellä kiljuu? Eiks tää oo vittumaista kuunnella? Tosi toi on kyllä aika läpäin kuulosta. Joo, mut siihen... Mitä se Santtu huuta? Äiti on piilottanut jotain. Santun kuulokkeet on piilottanut. Joo. No, joo, tottakin. Onkohan sut jo lisätty tähän Realmiin, Vasabi? En tiedä, mutta mä unohdin laittaa maitoa mun muroin. Ja alun selvittelyjen jälkeen oli poikien aika aloittaa suuri Minecraft-seikkailu. Silloin kun mä pelasin minä, me käytettiin hamaa. Tää. Ja sit se hamatsiservut lagas ihan saatanasti. Mulla oli aina se yksi kaveri, joka sanoi, että mulla on hyvä yhteys, että mä teen tän. Sit se ei suostunut liittyä kenenkään muun servulle ja sit se netti oli niinkun 3 kilobittiä sekunnissa. Sen vitu ei pystynyt pitää Skype-puhelua pystyssä. Mä laitoin mun... Vain kavereille My Storyin, että ostin Realmsi aluksi joku pelaa. Taika suru. Ei vittu, mä laitan sen jutun, mikä lukee chatin päälle. Narrator narrates chat. So says punet be uter. Tuu, etitään talolle paikka. Toi on muuten eka kerta, kun mä oon käyttänyt tota Vain kavereille My Storya ikinä Snapchatissa. Sinähän se läppää just, että sä vittu käytät tommoista ominaisuutta, että sä ilmoitat Minecraftista. Mä tein joskus se on se Priva My Story, mutta sit mä tein, että se on myötistä, et ei mulla mitään kerrottavaa. Data laittoi mulle välittömästi, että hit me up. Oi saatana lehmä. Dysleksia, kun sä näet eläimen. No hei, mun dysleksialla on dysleksia. Sitten pojat päättivät jatkaa täydellisen talopaikan etsintää veneellä. Hei, tossa alla vene. Sieltä löytyy luutti. Moi, pitää mennä. Mä jäin Vittu, nää veneet on kyllä hyviä tässä kälissä. Täällä on chestin, mä otin vehnää, papereja ja vittu bambuu, mitä helvettiä. Otetaan tää chestikin. Me ollaan niinku mannet hervannas, me vaan kyssytään kaikki. Mä yritän text and drive, niin tää ei mene oikein suoraan. Mä yritän vastaa datalle. Siis vittu tää, siis kivi, tai tää puu pikaksi on hyödyttömin itemi koko pelissä, koska se heitetään vaan välittömästi vittu, kun ei sillä pysty ottaa ees koalia. Data on oikeesti siis, vittu, se aina flexaa, että se on 180 cm, mutta sitten paljon iloa, jos painaa 300 kiloa. Sakke sanoi yksi positiivinen asia datasta. Niin. Keksi yksi. Se on kiltti poika. Tuliko sieltä tämän lumivuoren päälle? Siis sieltä tulee ne... mä en tiedä mitä NRJ nyt soittaa. Old Time Road ja sitten Bad Guy. Ei mitään muuta. Okei, missä sä oot? Niinku mä en löydä sua. Mä oon lumivuoren päällä. Mä luulen, että mennään tuolle toiselle vuorelle. Mä tuun sinne toiselle vuorelle. Tää lumivuori on kauhea. Täällä on ne. Täällä on ihan vitust mobei. Kato miten paljon näitä zombei täällä on. Juoks te? Hyppää. Tapa itses. Hei! Ne tulee perus! Ne tulee perus! Seuraa! Mä tapan ne. Oi! Mut loppuu helat. Mä oon täällä. Oh. Ui vittu. Vittu selvitti. Nove vihere. No kerätäänkö me vähän... kerätäänkö me vähän rautaa vai vii at here? Joo. Siis tää oli tarkoituskin. Mut eikö sä muista sitä biisiä Don't Mind at Night? Don't Mind at Night. Mua vähän pelottaa tolla mainaamista.
Tää kaivos loppu vaan niinku tähän. No lähetäks me vittuun? Dead end. Joo, meillä on ihan hyviä ironi. Tää oli ihan hyvä tämmönen. Ai tossa on vielä lisää. Mennään hetki, että noi paistuu tuolla noin. Aa, nyt vihdoinkin Steam Summersalle sivu toimii. Eikö se on niinku joka vuosi alhaalla? Miten ne ei osaa olettaa, että se nyt tulee vitusti väkeä? Aa, se on taas alhaalla. Onks täs muuten friendly, että jos mä hakkaan sua, niin kuoleks sä? Todennäköisesti joo. On nyt tuo HP. On. Okei, haluatko selittää, mitä meille tapahtuu? Tässä tapahtuu niin, että mä keskityin mun homopornon toisella näytöllä. Sä keskityit catfishaamiseen. Ja sitten niinku tapahtui boom. Niin. Se vaan ilmestyi sille. Eli toisin sanottuna, ei jos kannattanut... Nyt mennään. Tässä on syy tyhjentää se kääpiö pornokansio. Täällä on kaloja tässä pelissä, mitä viikkoa? Jeskama. Nyt meidän pitäisi jakaa nää tästä. Heitä kaikki johonkin chest, tai no. Sulla mulla oli varmaan tommonen miekka, mulla oli iron miekka ja sit mulla oli iron pikaksi. Mennään tohon isompaan, se näyttää siistimältä. Ja nyt oikeesti mä en halua kuolla enää, niin tehdään se vitun kämppä ja mennään nukkuun. Tai ei niin vittu meille, joo. Mulla on vaan yksi vuoro. Stunttisin, mä hukkasin sut. Mä kiipeen tänne, missä iso vesi putos vuoren päälle. Joo. Moi, me pelataan Minecraftia, haluuks sä? Hyi vittu. Joo, periaatteessa vois, mut sit tiedä. Verkku, moro. Moi verkku. Oliko kovat kekkerit? Ihan ok. Venaa, oliko verkku kännissä? Eihän verkku ikinä juo. What the fuck? What the heck? Äijä kännis. Valla. Valla. Sähän järjestin ne, eks? No se duu. No. Vittu MP, kun tota me uutisteltiin, kun aamu viiden aikaa, kun tuo oli yhä sojaas tos meidän tuossa naveta tai vieressä, niin tuossa pihan vieressä, niin meidän naapurin joku 27V jätkä nussi tai semmoista 17-vuotias siellä ojassa aamu viiden aikaa kännissä. Mitä? Susu says n-word be like. Noi kanankoipi. Lil's Ample says Vitun Eben. Opettele seisalteen pissaamaan. Tää. Mä kuseen seisalteen sun päälle kohta. Kuse mun suunisi. Oh god. Tarvit siihen eka tuolin, että sä voit kusta mun päälle. Tää. Mä istun sun sylissä sit kuseen siihen vaan tulla. Manlet ei yltää. Joo tosiaan, tää ei oo normaali 5x5 video, tää on 6x7 video, se Arto Lauri video, mutta se on ollut mulla valmiina joku, en mä tiedä, 3 päivää. Mut hurhuria saa omaansa editointua, niin mä en pysty uppaa mun omaani. Mut joo, me ollaan muuttamassa, niin tää on niinku viimeinen kerta, kun nähdään tää huone. Niin, tässä se on siinä. Tää tulee mukaan. Vanha tietokonepöytä on heitetty helvettiin, tää nyt on vähän johtoa helvetti, mut lähdetään kohta, niin ei ole mitään vitun merkitystä. Niin. Ja, näin. Joo. Siis täällä niinku epäironisesti on mitään, tuolla vaan telkkari ja jääkaappi venoo. Ja kaappikin on ihan tyhjää tänne. Mut joo, nauttikaa tämmöset erilaiset videot sillä välin, kun hurhur editoi.